Kekkonen, Kekkonen, Kekkonen. Kyllä, tämä virka tosiaan on hyvin yksinäinen ja paras keino yksinäisyyttä vastaan on työ. Ja sitä tässä toimessa kyllä herra Paratkoon saa tehdä. Herra presidentti, saanko vaivata muutamilla viikko-ohjelmaan liittyvillä asioilla? Ensi viikkohan näyttää nyt tuollaiselta. Ja siinä on avoinna tämä Danskarpyyn hirvijahti tiistaina. Voinko minä vahvistaa herra presidentin osanoton? No, enköhän minä siellä ehdin ainakin käydä. Ehkä yhdessä ajossa, jos ei enemmälti. Se päättyisi saunomiseen kello 15 ja jahtipäivälliseen 16.30. Mutta tulevatko ne kysymykseen? No, tuskinpa. Siis aamiaisvieraita ei tule, mutta aamiaisen jälkeen tulee ihan muotilla kahvissa. Kyllä. Meillä olisi ollut tänään vaan neulamuikkuja ja maustesilakoita. Sianlihan kastiketta. Siinäpä kävi ihan muotilalle hassusti. Siinäpä kävi, ei mahda mitään. Mistä ne on neulat? Onko se kirja? Ne ilmeisesti on. Se on emännän salaisuus. Siellä. Otetaan maanantaina kello 14.30 Tammikuussa. Onpa tuossa paremmin merkillinen uutinen, että muuan Helsingin kaupunginvaltuustoon valittu henkilö ei ole tämän valtuustokauden aikana, mitä se on 3-4 vuotta siis, ei ole käynyt kertaakaan valtuuston kokouksessa. Ja se on yksi tapa osoittaa kiinnostusta yleisiin asioihin. Hyvä. Mitä vielä katsoa vähän sitä Unkarin ohjelmaa? Suurlähettiläs Matusekan palasi Unkarista juuri ja hän sieltä toi jo eräitä terveisiä. Ja nyt olisi kyse siitä, että kuinka kauan tämä vierailu kestäisi. Unkarilaiset ovat ehdottaneet, että tämä vierailun virallinen osa olisi 2 vuorokautta. Ja nyt he tiedustelevat, että kuinka kauan herra presidentti haluaisi viipyä siellä epävirallista vierailua. Päivän pari. Kyllä. Niin ajateltiin ehdottaakin. Vierailun isäntänä on unkarilaisten ilmoituksen mukaan ensimmäinen sihteeri Kaadar. Mutta myöskin presidentti Losonci tulee olemaan eräissä tilaisuuksissa mukana. No sitä toivon. He järjestäisivät Budapestin kentällä virallisen vastaanoton puheineen ilmeisestikin myös lyhyine puheineen. Heti kärkeen. Ensimmäisenä päivänä olisi 2 keskinen tapaaminen, jossa vain tulkit olisivat mukana. Ja sitten toisena päivänä olisivat valtuuskuntien väliset viralliset neuvottelut, jos tämä sopii herkemmin. No joo. Olette sitten tullut tänne saunaan? No niin, tuon Matti käsi. No, Käskykään. vaikka täällä on 20 vuotta oltu, niin ei ole vielä saatu noita hengareita tänne. No lähdetään sitten. Mehän sovimme kaikki. Eikö ole? Joo. Niin oli viimeksi. Minä jään vielä ottamaan vähän löylyä. Ja sano siellä pojille, että jos haluavat löylyä, niin nyt sitä alkaa tulla. Niin on niin kuin entinen poika sanoi, että hyvä oli pahalainen. Kun eilen illalla saapui tyrmistyttävä sanoma Yhdysvaltain presidentin John Kennedyn kuolemasta salamurhaajan luodin uhrina, järkytti se mieliä kaikkialla maailmassa. Hänellä oli uskoa ja rohkeutta ryhtyä repimään sitä keskinäistä vihan ja pelon muuria, joka jakaa ihmiskunnan. Herra presidentti, jaksaako ihminen yksin juuri teidän asemassanne? Kyllä se jaksaa, kun on pakko. Mistä te saatte voimanne? Ruisleivästä. Meidän suhteittemme perustana nyt ja jatkuvasti on, että joko Neuvostoliitto luottaa Suomen poliittiseen johtoon, eduskuntaan, hallitukseen ja tasavallan presidenttiin,
Tai sen on hankittava takeita turvallisuudelleen Pohjois-Euroopassa ensiasteessa niitä keinoja käyttäen, jotka yhteistyö ja avunantosopimus sille tarjoaa. On erittäin tärkeää todeta, että Neuvostoliitto kärjistyneen maailmanpoliittisen tilanteen aikanakin pitää Suomen puolueettomuuspolitiikkaa oman turvallisuuspolitiikkansa olennaisena osana. Tätä on pidettävä Suomelle suurena saavutuksena, joka velvoittaa meitä oman etumme vuoksi ylläpitämään Neuvostoliiton luottamukseen rakentuvaa ulkopolitiikkaa. Kekkonen. Kekkonen.